Olisiko minne? Joo. Me ei nähty teille siellä, me ollaan sokeita. Elikkä moikka, mä otan tekemään YouTube-videota ja meikäläisen nimi on Muhis ja tän jäbän nimi on... Sorry, Eelis. Älkää välittäkö, tää vähän. Mikä tossa on? Niin, ja että mä aloitan tekemään YouTube-videota. Muistakaa, tilatkaa ja laikatkaa. Mä tahtoisin saada niin paljon tilaajia laikkiin. Ja menkää seuraa meitä IG:stä, infoboxista. Sitten me sanotaan, mistä me tehdään pelivideoita. Menkää kirjoittakaa kommentteihin kaikki, mitä te haluatte, että tehdään. Me voidaan tehdä upleikkiä, slimea ja kaikkea pelivideoita, kaikkea. Se oli tossa vähän pelaillaan vähän minne. Niin nähdään ensi videossa.